No niin, mitäs tuohon nyt sanoisi? Ei se nyt ihan kylmäksi jättänyt tämä esitys. Vai mitä Jukeko? Joo. Tytöt oli valinnut erittäin vaikean laulun. Niin sanoman puoleen kuin esityksen puoleen. Suomalaisten seksielämää väitetään, että se on hyvin Jussi Toikkonen ja Latteaa. Tästäkin jäi semmoinen intohimo kyllä nyt mielestäni puuttumaan. En täysin vakuuttunut noiden tyttöjen sanoman aitoudesta, että olisiko se pitänyt paikkaa. Semi! No niin, positiivista tässä on nyt se, että tytöt ovat uskaltautuneet tänne lavalle. Kyllähän se teidän muiden pitäisi nyt tajuta, että toisen täytyy tosi hyvä homma, vai minua ei. Ne vaan nauraa. No, pitää tästä vähän tuomareiden rapsuja. No ei, kyllä tietysti ihan olen suurin piirtein samaa mieltä kuin nämä kaksi kollegaani tässä. Ja nyt me annamme, me nyt emme valitettavasti voi tässä nyt päättää tätä, että minkä arvosanamme tästä nyt antaisimme, olemme tässä nyt vaan läppää heitelleet. Nyt on Raavin vuoro, eli Raavi näyttää sitten, jos he päästäisivät, jos meillä olisi tällainen jatkokilpailu, niin he ensin näyttävät, jos he päästäisivät tämän kappaleen jatkoon, he näyttävät aina ensin keltaista lappua, jos näyttävät, ja sen jälkeen numero. Olkapa hyvä. 4 jatkoa. Tämä on aika tasaväkistä. 3 ei nostanut tuota keltaista lappua. No, sitten jos työ näytätte niin, että yleisökin näkee, minkä numeroarvioinnin työ antaisitte. Ja meillä täällä Jukeboxi kynä sammuten kirjaa ylös. Sano. Sori, anteeksi, olet aivan oikeasti. Tuomari on nyt vähän höpöhtänyt tässä. Ja sinne vähän yleisölle näytetään. No niin, oikein hyvä. Seuraavana tässä kovatasoisessa kilpailussa esiintyy 3 datanomia, eli viimeisen vuoden datanomioppilas Pasi Luukkonen ja Lumikki We love you, Pasi! Oi elämä. Ville, usein. Ville, usein. Go boy. Jätkä on ihan paiseessa. Tyttö näki silloin kuinka mustaa. Vesi oli alhaalla jossakin. Äiti kysyi miksi tuo runoja rustaa. Lapsi jonka päästänsä sekaisin. Nyt peikki hetken ja katsoi taakseen. Villinä soi huokaus kaupungin. Kuinka tämä tuntisi omaksi maakseen? Vesi oli mustaa kun aikakin. Ja vesi oli mustaa, äiti kulki mustissaan. Ja pappi kysyi kahvia juodakseen. Ja isä oli kännistä, kuinkas muutenkaan. Joku kantoi kukkia eteiseen. Toiset lähti kuuhun ja toiset Ruotsiin. Toisilla vaan pienempi palkka on.
Isä lähti 5 vuotta sitten Ruotsiin. Äiti oli silloin jo onneton. Minä panin ikkunan pakkassuojan, että edes jossakin lämmin oli. Radiossa laulettiin kiitosuojan. Sunnuntaina äitikin nukkui pois. Ja isä meni Ruotsiin, äiti lensi taivaaseen. Ja pappi sai taas kahvia juodakseen. Ja veli oli kännissä, näin se nikkelee. Lumi teki enkelin eteiseen. Ja isä meni Ruotsiin, äiti lensi taivaaseen. Ja pappi sai taas kahvia juodakseen. Ja veli oli kännissä, näin se nikkelee. Lumi enkelit eteiseen. Pysyy tahissa. Heitä meille kengät! No niin, tässä oli